Moi. Tämän viikon lopulla EU:n huippukokous ja EU:n puolustusministerit kokoontuivat Brysselissä. Nössöily Ukrainan tukemisessa valitettavasti jatkuu. Me kaikki haluamme, että sota loppuu mahdollisimman pian ja että saavutetaan aselepo tai rauha. Mutta sellaista rauhaa me emme halua, että Venäjä saisi pitää kaikki valloittamansa alueet ja sillä tavoin osoittaisi itselleen, että kannatti rikkoa kaikki kansainväliset sopimukset, kannatti julmasti ja raakalaismaisesti hyökätä Ukrainaa, kannatti tappaa, murhata, raiskata ja siitä oli hyvät seuraukset Venäjän kannalta. Tällainen rauha olisi todella vaarallista Euroopan turvallisuudelle ja varsinkin Venäjän rajamaille, sellaisille erityisesti, jotka ovat kuuluneet aikanaan Venäjän imperiumiin, kuten Suomi. Sellaista rauhaa me emme halua. Moi taas. Tämän viikon lopulla EU:n Lähi-idässä vuoden takaisen Hamasin julman terrori-iskun ilmeinen pääsuunnittelija, todellinen murhamies Yahya Sinwar on kuollut. Tämä on hyvä uutinen. Mutta mitä siitä seuraa? Seuraako siitä vielä, jos mahdollista, kovempi linja Hamasin johdossa? Seuraako siitä anarkiaa Hamasissa, joka voi johtaa esimerkiksi vielä hengissä olevien panttivankien surmaamiseen, vai onko tämä nyt sellainen mahdollisuus aselevolle, rauhan polulle? Onko tämä mahdollisuus sille, että Hamas palaisi keskustelu- ja neuvottelupöytään, saataisiin aikaan tulitauko, saataisiin aikaa panttivankien vapautuminen ja saataisiin alku polulle kohti rauhaa? Tätä tietysti nyt kaikki toivomme. Libanonissa sota, jonka Hizbollah siis aloitti 8.10.23 solidaarisuudesta Hamasille, tämä sota valitettavasti jatkuu. Riittävästi ei ole muistutettu siitä, että jo lähes parikymmentä vuotta sitten YK, jota nyt monet korostavat, hyväksyi päätöslauselman numero 1701, joka edellytti, että Hizbollah vetäytyy koko Etelä-Libanonista. Ei vetäytynyt, rakensi tunneleita ja bunkkereita ja teki sinne maan alle suuria asevarastoja, jopa aivan YK-rauhanturvaajien asemien viereen. Tämän sanottuanikin totta kai sanon, että on väärin Israelilta kohdistaa minkäänlaista uhkaa tai sotilaallista toimintaa YK-rauhanturvaajia vastaan. Toivon, että Libanoniinkin saataisiin mahdollisimman pian tulitauko. Edellä mainitsemassani tämän viikon EU-huippukokouksessa puhuttiin paljon maahanmuutosta. Ensin sanon, että Puola on seuraamassa Suomen esimerkkiä tässä rajaturvallisuusasiassa. Nyt jotkut Li Anderssonit sanoo, että mehän varoitimme tästä, tämä leviää. Minä sanon päinvastoin, erinomainen asia, että Puolakin ottaa käyttöön sellaiset lailliset välineet, joilla se voi yrittää estää Venäjää ja tässä tapauksessa myös Valko-Venäjää käyttämästä häikäilemättömästi hyväkseen, eli väärinkäyttämässä Euroopan pakolaissopimuksia. Mutta huippukokouksessa puhuttiin myös paljon siitä, miten voidaan tehostaa turvapaikanhakijoiden, jotka eivät saa kansainvälistä suojelua, palauttamista ja miten muutoin voitaisiin EU:n turvapaikkapolitiikkaa uudistaa. Esillä oli myös Italian ja Albanian tekemä sopimus. Tätä tilannetta Italia-Albania käsiteltiin A-studiossa viime keskiviikkona, nythän on perjantai. Ja tiedättekö, että vaikka A-studiossa tätä asiaa, miksi Italia vie Albaniaan,
käsiteltiin sekä Italian kirjeenvaihtajan että studiossa olevan asiantuntijavoimin, niin A-Studio ei onnistunut kertomaan, mikä tässä Italian ratkaisussa on se homman clue. Miksi näin toimitaan? No miksi? Miksi Italia vie turvapaikkahakijoiden puhuttelun ja vastaanottokeskukset Albaaniaan ja sitten vain, jos asianomainen saa kansainvälisen suojelun, niin sitten hän on Italiassa ja saa turvapaikan sieltä. Italiahan vie sinne lähinnä niitä, jotka ovat ilmeisen perusteettomia hakemuksia, eikä vie sinne haavoittumassa asemassa olevia turvapaikanhakijoita. Koko homman juju minun mielestäni ja käsittääkseni on siinä, että vain puolet Euroopasta kansainvälistä suojelua hakevista saa oikeuden turvapaikkaa. Ja siitä toisesta puolesta vain 1/5, siis niistä, jotka eivät saa oikeutta jäädä Eurooppaan, vain 1/5 onnistutaan palauttamaan lähtömaihinsa. 4/5 jää laittomasti Eurooppaan. Ja tätä tässä ratkaistaan. Eli kun se turvapaikkaprosessi on siellä Albaaniassa ja kun se hylkäävä päätös, jonka italialaiset tekevät, tulee siellä Albaaniassa, niin nämä hylkäävän päätöksen saaneet eivät olekaan Italiassa ja muualla Euroopassa, jonne he voisivat laittomasti jäädä ja edetä vaikkapa Saksaan, vaan he ovat siellä Albaaniassa, jonne he eivät halua ja jonne he eivät halua jäädä, ja silloin se palauttaminenkin onnistuu paremmin. Tämä on koko homman mun mielestä tärkein juttu, ja tätä semmoinen 30 minuutin A-studio, joka asian ympärillä pyöri, ei onnistunut katsojille kertomaan. Se on aikamoinen epäonnistuminen. Lopuksi nikotiinipussi korruptioskandaalista. Nimittäin hallitus päätti sellaisesta säännöksestä nikotiinipusseja koskeviin makuihin, joka suosii yhtä nikotiinipussien valmistajaa. Hallitus päättäessään näin ei tiennyt, että sen päätös suosii yhtä valmistajaa. Päätös tehtiin RKP:n ehdotuksesta. Kun selvisi, että tässä oli tapahtunut tällainen asiaton menettely, ministeri Sanni Grahn-Laasonen teki oikean päätöksen. Hän päätti, että koko tätä lakia ei viedä eteenpäin vahvistettavaksi presidentille, vaan säädetään uusi laki, joka vastaa sitä, on yhdenmukainen sen kanssa, mitä ministeri Grahn-Laasonen alun perin esitti. Tämä oli oikea tapa paikata tämä tapahtunut, koko hallitukselle tapahtunut ja myös eduskunnalle tapahtunut tahaton virhe. Ei muuta tällä kertaa. Hyvää viikonloppua. Moikka! Bang.